The following video contains strong language which may be offensive to some viewers. This video has been brought to you by these 20 superstars. This video is sponsored by Vitun Leija. Kyllä varmaan mietitte, ketä nämä kaikki tähtipelaajat on. Tänään meillä on paikalla Zeki Outena, minä tekin ruokaa tänään teidän kanssamme. Man like RB, aka Gordon Ramsay, aka Jamie Oliver, bro. Mitchell Rizzi, the Riz. Yo. My team, man. Yo, Mustafa Suomen. Muis. And me, I'm Adamus, man. Tänään me kokoonnuttiin kaikki tänne. Meillä tarvittiin pleikka femmaa, mutta kaikki me ei saada pleikka femmaa, vaan yksi joukkue saa pleikka femman. Se kuka kokkaa parhaan aterian, lähtee kotiin tän kaa. Tiedät, mun tiimi on mun takan. Mun tiimi on tässä. Kyllä sä tiedät, ketkä vittu voittaa. Jaa. Yes sir. BAM! But UNO! Come on, yeah. I'm babies, bro, man. You pistetään takit kiinni, man. Olla ei pille hauski tossa. Me aiotaan tehdä ruokaa tänään, se on salaisuus. Ei vielä voi kertoa jengi. It's a secret, secret. Tässä on meidän isoin kokki, aka Rizzy. Gordon Rizzy, FC vittu, me tehdään ruokaa. FC, mä en ikinä on kokkaamassa, mun silti mitä paremmin kuin ne. Onko väärä? Facts! Like work. Se juttu on se mulle ajokortti. Eli jos poliisi pysäyttää ja stereotypi on totta. Kyllä nämä... Kaikki sakko mitä saat. Joo. Missä on? Nyt. Niin. No. Jos tuo sakko, jos poliisi pysäyttää, niin älkä sanoko, ai mitä vitsi, häivillä. Se on gangsta life. Gangsta life on. Ei auto, ei mitään. Niin. Te näette mitä me tehdään, kun me mennään kaupunkiin. Ainoa mitä voidaan voittaa on, että reilissä soitetaan johonkin. Niin. Safka, tilata Safka täältä. No moi! Kuuntele, nyt on tällainen juttu. Mä tarviin nyt kananpasta ja mä tulisin nyt hakea sen sut. Onnistuuks? Tuleeko mitään muuta? Ei, kiitos. Jees, nähdään hetken kuluttaa. Jees, kiitos, moikka. Lähetään. Kymmen. Yo! Mesi ei vastaa, vittu! Nasri, bro! Yo! Anna puhelin niille, anna puhelin toinen tiimi. Anna toiselle tiimille puhelin. Mesi! Mesi, mikä meininki? Jaa! Yeah. Mitä vittu te haluatte? Mikä meininki, bro? Mitä bro? Kato, bro! Mä oon Soman, mihin maille sä oot, bro? Mä oon Jere, se riittää. No kaikki me osataan tehdä sakka, bro. Joo, niin, ei tää on fresh tollasille äijille, bro. No ei tätä TikTokers, bro. Ei tää on fresh. Ei oo fresh. Tai, no saa vaan tehdä pari samaa ruokaa. Joo, kaikki tämmöset arvot. Mä en oo Arbi. Arbi on se, joka on vitsi kova ajaa autoa, vitsi komee, vitsi ihana, vitsi mukavaa. Älä jaksa haipua mua. Arbi on se, ketä mä oikeesti, niin jos mä oisin nainen, mä oisin naimisen sen kanssa. Come on, papa, me my best. What you moan? What you will? Ai kalko nytte. Meillä on 15 minuuttia aikaa. Varo, hei, käsivirre. Siinä laittakaa päälle, kun tulette tänne. Koska, tiedätkö, liikennä, näitä viruksia liikaa. Haluatko muuta laittaa tuohon sulle. Mitä kohon täällä on? Problemas! Täällä on problemas. Ante, tiedätkö tää kaveri, Miten sä tiedät, kun mä oon? Tää menee yli. Äänekset. Enemmän. Ollaan kuuntelut. Piu. Here we come, yeah. Mitä mikä laittaa sitä?
Mä oon saatava ihan rehellisesti joihille ja spang ja iistaa uusi. Ai no tuu jo, ei tää käy nopea kaupas veli. Tuu nopea kama ja myöhemmin, tuu. Unohata noin lihat, mennä hakee karkkiin sua. Mennä hakee karkkiin. Joo, mennä hakee karkkiin. Unohan noin lihat jutut. Where it is, man? We are ready to win this race. Fuck Messi, man! Fuck Messi! Fuck Sakru! Luis, mulla on tekemässä ruokaa, mulla on tehty. Mikä meininki? Onnistuuks? Meidän ruoka on valmis. Okei, näytä meille sneak peek. Näytä meille vähän, mitä sä teet. Sneak peek. Sä tiedät, mikä ruoka ei maistu ilman banaani. How many? Tiedätkö, kun tää ei oo? Tää ei oo. Sut mä tunnen ja sut mä tunnen. Se on mitään. Sun on mua. Ehkä. Ei tulisi sitä vaikka, bro. Bombaklaat! Eikö sä sanonut sulle? Yes, sir. 20 euroa? Joo. Kuuntele, bro. Se makin on kotsi niin. Cool. Team. Kato, noitko mä äijä, bro? Sä ei halua näytä itses kameraa. Ei, rauhaa, mä oon kameraa. Tu, mulla on nyt karkkiosasto. Kertokaa rehellisesti. Smash or... Kertokaa noita. Kommenteis. Joo, kommenteis. Joku, joka on tässä osastolta. Arvo klikkiä. Haluatko sulla näyttää, bro, koska tuon nimen katsotaan noin yksi, mitä sä olet. Älä uio sitä, bro, kamera uio. Joo. Ai tolta. Ai tätä suosittelen. Ai. Mennä sen mukaan, mitä brodi suositti. No niin. Jos paljonko jää? Jees, kiitti. Hyvä illan jatko. Pysy miehen äijä. Tiedätkö, tässä näet, että saa. Musta tuntuu, että pasta kuulostaa joku 40, eikö niin? Eikö se ai? Pasta on joku semmoinen. Mä tsekkaa. Mä haluan kerran sulle. Se laatu pasta, se on oikein barilla. Kato, se kuuluu barilla. Sä kuuntelet. Kato. Okay. Tää ei oo laatu. Sitten täällä kuuluu se ääni. Kato oikealle. Hello. Moi. Hey, Nelson Mandela, how you doing, bro? I'm good, man. Älkää tulko tänne, menkää takaisin paikkaan. Menkää lisää. Nää, this is something... Al dente. Tää maksaa euroa. Al dente. Tää maksaa vielä euro, bro. Italia. Otas yks on. Miks me uuten tässä mennä kinkku? Haram, bis. Täällä on haram. Oi, jäljellä. Missä on kuus? Tämä on pelkä haram, bis. Katso. Grilli, makkara, naki. No good. Ei saa. Yks pekoni mukaan. Ai. Bro, me ei tehdä lasagne. Missä sriracha kastike? Bro, kiitos voi jätte, moro. Mä ei. Hei. Tekee mun juttu mulle, bro. Mikä meininki? Puu kamera. Näytä vasta. Haripa. Näytä mulle, ura. Show us, näytä meille, bro. Me ollaan nyt menos. Moi. Meillä olis toi kanapasta. Anteeksi. Sun pojalla tippu kenki. Ai. Kiitos. Okay. Ei se mitään. Ei te toimi. Naisten mies. Rislation. Bordi oli droppamassa gamea, mä tiedän ehkä. Rislation. Ei, mutta joo. Sä tiedät, jos ei pysty ostamaan, mitä pitää tehdä. Ei voikaan. Anteeksi, tiedätkö, kuka hän on? Jos sä tiedät, kuka mä oon. Mitä sä et voi tietää, kuka mä oon? Kuka Suomi tietää, kuka mä oon? Kuka saa? Vaaah! Miten sä oot tehty tätä nimeä? En mä tiedä. Mä katsoin teidän TikTokia. Oh my god, kiitos! Come on. Kiitos. Tuomarit on vähän valteeseen. Tiedätkö kuka hän on? Mitä vittua, missä on juusto raastetti? Yeah, put some songs on, man. Don't worry, bro. What the... Cook that shit up, quick! My turn. Which way you working? I turned on my two bar to coupe off a verse. I'm tired of streets. I'm going in nurses and dollars and beatings. You started, I'm feeling. I took frozen and hit it. Put in the holes in the business. You know that you tripping. She tried to leave me on loadout. I had with savage. Don't bring a holdout. I need more. I put a drip every day for the floor. I'm getting sick of these shit posting more. Yeah. Okay.
Lil Baby. Come. I'm pushing players, I'm favorite. Yeah, what are some paras, bitch? Te cae aquí, tú le mola aquí. Y esta feria acá que monto a Cunetti. A ti tu cañata no es partis ni becky. El fiel que tiene hosta, oh no, voy rapi. No se metí. Yo, Onyx ne melody. Fitun Lei. Yo. Ei, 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 vittu Leija valjassa. Mäkin haluu tollas, missä mä saan tollasen? Tollasen, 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 tollasen. Tai sit sä meet nettisivustoa, Me mentiin koko kaupan ympäri. Missä osastolla ei ollut mitään? Missään osastolla ei ollut mitään, mitä me kiinnosti, tiedät sä? S2. Mutta katso mihin me tulti taas. Show them already. Olisiko se? Kysytäks taas jolta? Ei, kysytään, kysytään tää, kysytään tää. Roidi! Excellent, excellent. Mitä ei? Thank you. Veli, meillä on sellainen haaste. Mä olen vähän kokkikissa tälleen, mut minä Makke päätitin vaan tulla ostaa meille karkei tälle siin. Mut nyt sä oot oikein osasto. Mikä näistä suklista suosittelisit meille, Roidi? Ai tota? Joo. Kaksi kassia. Kai mennä meidän budjetin yli, bro. Mitä me voidaan tehdä? Olisiko sulla heitä broidin rahaa? Yksi euro, vaikka se olisi tarpeeksi meille. Älä haksa! Kaksi euroa! Oh my god, my god, my god, my god, my god! Show them my fucking brother, se pelasti meidät, bro. Pysy miehen, mä pysy miehen, pysy miehen. Me otettiin meidän karkki, sukla, las. Ei tarvi enää, loppu. Mua kuvaamme sitten. Etäkö sinua, jos sinä olit videossa? Meillä tuli ongelmia. Sori, mä paelen. Kuten te näette, jengi yrittää pilaa meidän video, mut we still lit, man. Mustafa meni ostaa just pussi, jengi täällä ulkoa venomassa, ja katso sieltä se tulee. Mä en tiedä, uskallaks mä kuvaa enää, kun ois mukaan mä rikon laji. Mustafa näin, niin hänellä. Kiio, tiedätkö sä hiet? Oikeesti? Se on hiet. Haluatko ostaa mun nyt? Mä voin antaa suoraan kiusaksi. Ai ei ota, toi niin. Missä me kaveri? Mikä? Saa, ei mitään. Ota se selasta. Tää oli jorosta. Ota mesi, ota mesi, ota mesi. Dollar shit in the back. Joo, mutta ei mitään budjetti. Tänään meidän budjetti riittää. Kenellä millä kuule, sä et voi varastaa. Hän ei voi varastaa. Hän ei voi varastaa. Mä en voi, mutta sinä. Sä voit, koska meitä kumminkin jää. Me luotamme suusia. Mulla on isot taskut, mulla on isot taskut. Taas me tykkään. Mennä, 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 mennä. Name, let me talk to you. Hey, me. Buy your drink, I'm T-Pain. You know, hey, mua ei tarvitse. Keksi sen varten. Joo, tukessa. Ai, kuuma glögi. Joo. Joo, mitä sulla on pipari ilman glögi? Kerro mulle. Totta, totta, totta. Sisään, sisään, kaikki sisään tänään. Tänään on hyvä päivä. Mulla ei. Nyt sinä vain teet kaikki pieni. How many minutes you got? Lightbox. The mathematics. We are doing. El Rizzi, vaihda sun nimeä, bro. Vaihda sun nimeä. Anteeksi. Let's go. Yo, come man, come bro. Tu sisään, tu sisään. Bro, nyt me tehdään safkaa. Really. Bro, laita meidän, bro, ota mikros meidän safka, bro. Ota mikros meidän safka, man. Ota mikros safka, man. We ready already. We ready already. Venä. Ei tarvi edes avaa, bro. Me luotetaan momentoon niin paljon, bro. Me ei edes avata tätä ennen kuin bakaa. Mut näille. Avaa meille, bro. Suklaa kaikki. Nää, me safkataan. Juodaan vähän. You want something to eat, bro? Chocolate, candy, everything is here, bro. That's it. Yo, say something, bro. Wait, wait. Mä sanon, mä oon Helsingistä. Hey. Minä tulen sieltä perkeleeseen, kun Hyvinkäällä siellä minä asun siellä. No niin, hei, mistä Hyvinkää, kuuntele. Joo. Sinä laitat ensin kokis. Joo, kokis ensin. Kiehautat. Kiehautat. Banaani. Banaani. Sen jälkeen kana. Kana. Kanan jälkeen tulee sriracha. Sriracha. Kerma. Kerma. Sitten tämän laitat kurhon suoraan. Kurhon suoraan. Ja sitten kaadat tämän sen päälle. Tuon päälle. Juusto, juusto, juusto. Juusto sä syöt sen vaan niinku silleen vähän niinku leipää, tiiäks? Sä voit tämän syöt sen. Pitää nyt. Kameramies kuuntele. Älä se tuu tänne kertoo meille. Nähä mitä me kuuntele. Anna me kertoo sulle pari juttuja. Exactly. Kato kenen sä puhut. Kato Arbi. Hän ei ole Robleos. Kato tää äijä puhut. Tässä on Rizzy. Ei nyt se voittu. Älä te arra. Rizzy. Mä tiedän vastustaja. Mä oon erittäin kohdalla. Sitä vähän mennä. Seuraava kerran sä tuu tänne, niin kameramies vaihtuu. Mä tuun kameran taakse sitten.
Kyllä. Ja tuu tänne sitä kokkaaks, niin? Ymmärretään. Sanotaan tää. Hyvä! Mitä ihmeitä? Mitä tää teki täällä? Mikä toi on? Käänny meille! Oota, oota! Kato, kato. Ei se tarvitse kovaa. Osataan näin tulla pois. Jää. Ja. Jää. Kaksi. Ja. Ja sit kolmas sille hitaasti. Bro, se on just hyvä. Tiedätkö miksi? Kun sit sä otat vielä tää. Ja. Okei. Ja. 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 Me oltiin kaupas, me ei ole aika soitella näin, koska me tehtiin juttuja. Ai, no ei, me ei tehty mitään. Kummenkaan, me pitää tehdä tästä tiikka. Sun pitää olla yksi rooli, mulla on rooli, Zekillä on rooli, Riddulla on rooli, ok? 4-3-3 on meidän. 4-3-3. Meidän pelirakentaja, left wing, striker, right wing. Mitä broidi? Eka pitäis pistää vesi kiehuu. Ja? Pistää vesi kiehuu. Sano vauva. Tuntuu, eikö se mene tolleen? Eikö se mene tolleen? Kuten sanonta menee, älä ikinä luota laihan kokkiin. Nonni, eli mitä se tarkoittaa? mutta. Mikä tää kohtelu on? Miksi te kohtelette Sakuraa näin? Mitä se meinaa niinku? Kohtelette Sakuraa näin? Me ollaan tässä uhreja. Joo. Tuo äijä ei kuulu siis 10 kilometrin pääkeittiöstä, mitä se on. Tuo äijä ei ole yhtään mitään. Tuo äijä ei tehnyt siellä yhtään mitään. Kaupassa oli hyödytön, keittiössä hyödytön, sillä olisi ajokorttisää auto. Brody, we cookie bro. Antakaa mulle. Mä voin käsillä tehdä. Tiedätkö mitä tää? Tähän. Joo. Joo, se on tää tölyssä. Et ne ei jää kiinni toisiinsa. Siis tää on katastrofi. Okei, best. Keittiössä kokkaamassa metrin etäisyyden. Siis kuuntele bro. Me ei kasvatettu näin. Ensin ota tila taaksepäin. Ota sekin tila taaksepäin. Sitten me jättäkää tää keittiö mulle bro. Mä otan homma autoon. Mennä. Kokonaan ajan mulle poiseksi niin. Group. Mä oon oottanut, mä oon aikaa. Group leader. Mitä oot tehnyt kerran mulle? Et mitään. Kato nyt toi jo. Ola, miksi? Se kuluttaa happea ja tuottaa hiilidioksidia. Se on miinus. Se tuhlaa happea, joo. Tuhlaa happea. Tornadoes. Move this man. Move. Ei vili, mä vasemmalla. Tulee oikein, arvo oikein sitten uudelleen tälle. Musta tuntuu tää Jani vähän masi. Ei, me laitettiin. Laita ripo. Am I the one eating, brother? I'm not the one eating. Tänne syö, vili. Laita ripo, tätä laita vittu. Siis miten tämmönen aukeaa? Oot sä voinut, kun sä oot miehenkään pitää tavaa muuten. Tiedätkö, kun sä meet johon kouluihin? Kahvia. Kahvi, kana, et sä niinkun kuulu, bro? Ei, se ei oo kahvia. Mitä siinä lukee? Se on kahvia. Se on kahvi, Singapore Asian style roast. Tää ei oo normi kahvi. Kato. Laitatko sitä kahvi tonne? Ei. Se on sriracha. Kahvi tonne. Älä itse luota laihan miehen ruoka. Missä oli? Kova, bro. Mitä? Se erittää. Mennään. Teille ehkä oli hyvä kanaa. Glögi. Tää pitää saada kameralle. Ottakaa glögi. Vähän joulutunnelma tähän vesiin. Joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Nyt sitä saa, lelelelelelelele. Kana, öljy, voita, juustoa, kahvia ja vähän sirachia ja vähän kermaa. Siis ei tuomari vaan vittu kameramies. Oot niin heittänyt oikeesti. Mulla on sosi vähän lisää laita. Vara, oota, pip. Mulla on sosi, bro. Mä oon realisti.
Aina näin pessimistit äijät sanoo tolleen. Mitä? Kolme tuomari! Teisi itteni mun tekemällä ruoan, bro. Miksi me tappaisi itteni? Toi itse murha, suissa! Se on erittäin hyvä kysymys. 24 sekuntia. Mä? 15 sekuntia jäljellä. Yes sir. No. Jaa! Anna mä fiksoin. Onks isompaa haarukka täällä sinne? Mä kyllä. Tässä on tänne. Masterchef. Oikeus mä oon rehellinen. Ei turhu. Tää ei ole vähän oikees. Mikä? Vihanneksi teet sua. Eiks te näet hyvä? Tää vitun ja ällästä leijä. Vää. Jaa. Karki. Mis karki? Ei näin. Teki down, man. Mulla on yksi asia vielä, että menkää taltu mun TikTokkiin. Kannattaa. Mä suosittelen teitä follaa. Ei oo mitään hauskampaa ei Suomessa kuin Adonis. Nyt meillä tuli Vaka tuli käymään. Vaka on judge, eli tuomari. Se päättää kumman ruoka on parempaa ja kumpi näyttää paremmat. Ja sit Vaka voi videon lopussa antaa sille voittajajoukkueelle. Pikku lahjas femma. Joulu kunniaksi. Ensi vaikutelma tää näyttää paremmalta. Jos mä oisin sinne, mä en edes syystä. Mä en edes koski saa. Rakastu sun mahaa ja syötä. Joo, mä teet sydämen pohjaa. Tulee mun vatsa-ongelmia. Jaa. Mitkä noin ilmeet tehty? Vatsa, ei oo meidän oksentaa. Bro. Mun on pakko sanoa toi paremmin. Kuuntele, miten ne laittoi ruokkaan! Mä vanhemmän halusin tehdä sulle tälleen. Jaa! Mä haluaisin tehdä sulle tälleen.
Panna, mä oon rehellinen mies. Kysynä, että mä oon rehellinen mies. Mä oon rehellinen mies. Paus. Mitä? Siellä oli pipareita. Kahvia. Mä käytin tulla sun luomaan. Ei, Eks niin, jälkiruokaa! Tossa on liivat, että voidaan syö. Nam. Et su... Jees, on. Mitä mieltä sä oot? Kumpi on antanut paremman presentaatioon sieltä? Tee 100%. Tossa oli VR. Okay. Tää näytti hyvältä. Perse nuori, mistä? Ei, teillä on likainen lautanen, bro. Ei se oo fresh, bro. Mä en oo tottunut tommoseen. Rehellisesti. Tää oli 7,5, tää oli 5. Ei, magic stuff.